toivottavasti jaksatte vielä olla mukana meidän jatkoillamme. Tervetuloa jo pitkästä aikaa mikrofonin ääreen. Aika tutun näköinen tämä mikrofoni. Soittaa en osaa hevon paskaakaan, mutta yrittäisin hauskaa pitää, ettei toisille tulisi tippa silmään. Hei, liikaa muovisia biittejä. Suomi-räppi myy, jos on levy täyn fiittejä. Ja ulos antikois runosones piikkejä. Tää paskalakis ja nahkatakis niittejä. Ja joka ikisessä räpe-tapahtumis patajumis. Myöhemmin takautumis, kun musta miten tuli ylihypetetty. Vaik keikka oli paska, joutu promolevy petty. Ja yks mikä hiljas, kun ennen nauhoitus tulee haukotus. Ja sit kun pääsee vauhtiin, niin tuottaja sanoo rauhoitus. Ja järjestää pyytää set lavalla ole hiljaa. Kun keikka alkoi muistuttaa karaoke-iltaa. Pikkuhiljaa, hiljaa hyvä tulee. Luke ällistyttävä ja upea. Studiolle ovea, Vämselle huudan lopettakaa. Ei teillä täs kohta mitä opettavaa.